pistoksethan on lisääntynyt vanhustenhoidossa ja kotisairaanhoidossa huomattavasti, kun vieritestilaitteet on yleistynyt. Ennen kuin sitä ihopistoa tekee, pitää huomioida muutamia asioita. Ensimmäisenä on se, että tunnistaa asiakkaan jotenkin. Koskaan ei saa ottaa silleen, ettei tiedä kenestä ottaa. Ihopistossa on tärkeää, että pistettävän käsi on rentona alaspäin. Jos on istuu, niin mielellään tyynyllä tuettuna. Ja jos on sängyssä, niin rennosti alaspäin pikkusen sängyn laidan ulkopuolella roikkuen. Pistopaikkoja on, tai pistosormia on 4, eli keskisormi ja nimetön. Ja pistopaikkoja on niin kuin ei kynsivallin eikä tähän keskelle, vaan puoleen väliin. Ennen kuin alatte tekemään sitä ihopistoa, pitää tietää, mitä varten teette sen piston. Nimittäin nykyisin on olemassa suositukset, että sokeri- ja hemoglobiininäytteenotossa käytetään 1,8 millistä lansettia ja INR-näytteenotossa 2,4 millistä lansettia. Mulla on tässä 2 esimerkkiä erilaisista lanseteista. Tässä on ensimmäisenä 1 lansetti, missä on 3 eri syvyyttä kerralla. Ja tässä on toisen firman lansetteja, mikä on värikoodattu sitten, että siitä paketista tietää, että minkä syvyinen on se pistosyvyys. Markkinoiden ihanuus on tällä hetkellä se, että jokaisella firmalla värikoodit menee eri lailla, eli ei kannata opetella, että tietyn värinen lansetti on justiin se, vaan täytyy katsoa aina siitä paketista, että kuinka syvää ihopiston se tekee. Kun otetaan sormesta, on hyvä pitää napakka ote. Silleen näin suurin piirtein 2 nivelen verran. Ja tämä on hyvä kuiva harjoitella työkaverin kanssa silleen, että puristaa ja päästää tänne, että tulee punaiseksi ja valkoiseksi. Ja ikinä ei saanut ottaa kylmästä sormesta. Eli lämmityskeinoja oli se, että lämpöisen veden alle. Kirurgin hanska pitäisi laittaa näin, molemmat kädet tuohon, pitää vähän aikaa tässä lämpöisessä hauteessa tai sitten ihan potilaan tai asiakkaan omaan taskuun tai jos on sänkypotilas, niin sitten sinne sängyn ja potilaan väliin käsi vähäksi aikaan. Kylmästä sormen päästä ei tule hyvää näytettä. Ja aina kun ottaa ihopisto sormen päin näytteen, niin pitää olla hanskat kädessä. Tässä ihopistojutussa on vielä se, että sen lisäksi, että mihin se otetaan, niin täytyy tietää, että jos se tehdään pikamittarilla, saako ennen pistoa puhdistaa desinfektioaineella, vedellä vai pelkällä kuivalla tufferilla. Ja sitten näytteenoton jälkeen se, että onko ensimmäinen veripisara, pyyhitäänkö pois vai otetaanko suoraan ensimmäisestä vai onko jopa semmoinen mittari, että otetaan 4. pisarasta. Nyt mä putsaan. Tämä lansetti yleensä lähtee näin, että pyöritetään. Eli nyt mä painan, ja kun tämän lansetti laittaa asiakasta vasten, niin tätä lansettia voi pikkusen painaa, että se menee syvemmälle, ja sitten paina. Jahas, tuli oikein hyvä pisara. Noin. Ja kun tulos on saatu, tai siis kun tämä tulos on saatu, niin se pitää aina kirjata.
joko potilaspapereihin tai ATK-järjestelmään. Ei saa millekään paperilapulle jättää sitä tulosta. Ja jos teillä on jotain lisäkysyttäviä tai haluatte tulla katsomaan näitä välineitä, niin näiden demojen jälkeen voi tulla katsomaan.